Eikö se on objekti, ei se muutenkaan pääse. Ainoa mistä se voi päästä on mun takaa. Ehkä sä, et, no okei, okay, sulla on tulinuole, eiku, joo, ammu sinne! Mikä ammu se? Asuks se? Mikä ammu tulinuole sitä pääestimellä? Oh! Ja mä... Jeesus! Mikä? Eikä tattu. Miksi? Minä kua sä, kua tää yks on? Tää hakunama tota. Sanoiks sitte mua hakunama? Kobi! Kobi! YouTube ja sai pocketballista. Hyvä kommentti. Heitit sä sitä? Kobi! Ai että, YouTube ja tappoi jonkun. Oi juma, käyn tilassa tällä. Ai niin, mulla on ruuat uunissa, voi mistä se muittaa nyt vaan? Oh no, mun talo on tuleissa. Ei ne vielä oo hyvin. Ei vittu, mä oon pettänyt veroi 10 vuotta. Robert, no mä en edes pelaa, kun mä katson. Mulla on 1000-2000. Mitä? 1000-2000. 1000-2000 tilaaja. Tarvin alle 10 tilaaja. Okei, okay, no mä voin tehdä siihenkin video ja sanoa, että menee tilaa sun kanava. Mä veikkaan, että kukaan ei katso tätä videoa, niin... Mut mä unsupaan sut. Omen. Audi Fero! Jepselot. Se näytti enemmän tuolta Toy Storyn, ei siltä Woodilta, vaan siltä nais-kaupot. Nyt se on muuttunut mieksi ja se on... Läski ja, ja vanha. Niin. Läski ja vanha, vähän niinku Hege. Oh, mä rikoin jonkun... Läski ja vanha, niin ruotsit sä Hegeetä? Sä pitäis kääntää selää sulle. Vittu tää äijä. Missä se on? Se on aikaa kun alkaa. Herran aika, mä oon täällä keittiössä. Kohta alkaa. No hyvä. Mikä ihme vittu? Oliko yllätys kenellekään? Mä en oo sit kauhean ralliin. Hyvä tässä pelissä. No sä et oo missään kauhean hyvä, et turha. Ei, tää oli ilkeetä. Eiks tässä pystyy tehdä jotain hienoa vittu? Ne tappaa vaan Sanni niin nopee. Eiks tämä nää mun aseet? Miten tää meni kyykkyyn tää kaveri? Ympyrästä. Sanni ei pelannut liikaa Fortti. Mikä ääni? Joonniks, miten sä pääsit tommosen äänen? Se kuulosti sitä, että sä yritit laittaa autoa käyntiin. Rissi! Rissi Riia! Joonniks vittu käynnisti 98 Volvoa nyt talvella. Oota. Mä hoidan. Sä menin niinku delfiini. Inen! Oi vittu! Mä taisin ampuu mello! Sä oot mahalta. Ei kattokaa mun naamaa. Oota. Oot sä Pringles mies? Terve. Easy, 2 enää. Ineen. Mä hoija. 4 HP, mä hoija. Mä tapoin Mikke. Protektivota. Let's go champ. Let's go. Sanni, tuu tänne. Noni. Oota. Sanni. Oota. No. Oota. Näet sä tän tuulettimen? Joo. Okei, oota. Mä laitan sen pyöriin ihan just. Okei. Painapa tota tuuletin kohdalla 4. Se tuurit, et ei tiedä tästä. Tämän pommin objekti haluaa. Noniin. Sannin pihki. Täällä on hirveä kasa vihollisia. Molemmat, oot sinne, just siinä. Noniin, mello. Hakuna oh, no. Siinä. Mikä koopi? Hyvä Joonix. Tapasi. Oh, nää klutsaa nää yhdet. Rappusi. Hyvä Sanni. Rappusis, se on lovel. Noniin, 1v1. Joonix on 1 HP. FBI open. The chocolate puffs. Turpa kiinni. Kato tota tyyppiä tossa muriapaketissa. Joonix, sä oot huoneessa ja kuolet. Sanni! Pris! Mitä mä tein? Mitä mä tein? Sanni, turpa kiinni. Mä en tehny yhtään mitään, mut on tapettu. Mut on tapettu ennen kuin mulla on joukkueen toverit. Mä yritän olla hyvä joukkueen pelaaja, mut sit kun tapetaan! Let's go, champ! Joonix, auttaks sä Sannin puhuminen tähän tappamiseen? Ainakin... Näytti silti. Täällä ylhäällä on 2. Ei. Se käveli mun ohi. Sori Joonix. Kaksi niistä kamerassa voit heittää ihan miten tahansa. No, väitä 1/2. Please. Kuka mua ampu? En mä... Ei kukaan ampunut, kun mä heitän, kun sä kävelit siihen eteen.
No. Ois kattonut mihin heittelet. Hei, nyt nainen hiljaa. Miksi teidän kanssa? Kaikille on tullaa. Sani! No mitä mun pitää nyt täällä? Huuda mun nimeä vaan kerro mitä mä teen. Sanni, haluaisiko olla vitsi? En halua, en. Me vois. Mikä on se kuule vitsi? Ei kit. Sani, halo, mitä saisi olla? Uno, dos, tre. Yks robot menee. Tyypit, mä taidaan olla ehkä vähän jumissa. Nyt mä pääsin. Ei, en mä päässykään. Se on pöydän alla jumissa. Se breakdance. Ei. No. Älä mene sit ovest, kos. Vittu, tää on kameraa ihan. Älä mene sit ovest. Mikä se oli? Jeesus. Mikä täkään klatsi? Klatsi lolle, että se on joku. Pullu priipaisi. Mitä mä teen? Se ei edes tienny. Mutta kun mä tiesin, mä luulin, että se ties, missä mä olin. Onks tää hyvä mappa? Siis onks tää Oh, tää on paha. Tää on paha. Tää on tosi paha. Sannille tulee viettä flashbackset. Mä lähden pois täältä möstössä. Mä pöydin lentokoneen. Joo, mäkin. GTA 6. GTA 6. Jotain GTA 6. Sanni pääs alemmas. Sainko mä? Miten mä en voi saada sitä, kun mä asuin sitä päähän? Mistä Sanni pääs alas? Jöniks täältä mulla. Tii! Tää on otetella. Okei. Mä en näe mitään, mutta mä spreijaan sinne. Oi. Let's go, champ. Mä en tiedä, miten mä sain sen yhden. Se vaan alkaa ampua myös. Mä olin sen, okei. Kattokaa. Mitä vitsi? Jeez. Joo, kun häkkeri tommonen tähtäin. Kato. Tuu tänne. Sekurana haittu. Joo, venää. Kasu, tää on tää BB-talo, kasu. Tää BB-talo, yks kamera, tohon kulmaa. Yks kamera, tohon kulmaa. Mikäs tää? Mitä tää tähän? Se meni jo läpi. Mä mun seinän läpi jonkun. Se on sun yläpuolella. Oo, Sanni sai! Sanni sai tappoo. Alhaalla taitaa olla. Okei, Sanni juokse vaan. Nopee. No! Sanni, miksi tää menny sinne? No mä luulin, mä en tajunnut, että se on siinä! No mä sanoin, että mennään, sit sä olet juoksessi. Joo, siin. No mä oon täällä ihan väärään suuntaan. Se on sun oikealla! Istu! Mikä? Okei, nyt. Tessu! Käytä, tulee sieltä. Käytä ammun nyt, jos sitä näet! Siinä! Siinä! Ammun se! Et sä näy! Se oli sun vasemmalla ja se jäi vaan siihen. Mä sanoin, että se oli paska, mutta... Pojat, antakaa mä rikon sen, mulla kattokaa tämmönen juttu. Oi, sinun äijä jo. Mä kaikki kuolee silleen. Inet! Mä portain tulee. Se on siellä. Mä rikoin kameraa, ai kattis. Se on... Tästä kattoo suoraan. Siinä Jooniks, siellä oli yksi. Boom! Portais. Yeah, no se, missä lukee siinä vasemmalla alhaalla Jooniks. Oh, mitä? Mä pysin ihan hiljaa. No ei semmoista oo enää. Kiitos kun kerroit meillä. Mä hoidin kaksi tyyppiä. Sä et oo tappanut ketään nytte. Mitä semmosia vielä? Kapkani on trapperi. Jooniks mä appu seinän läpi se. Hei, kossu. Mitä mä vaan interikin? No. Mikä tulee mieleen leffoista? Ai tää mesta. Eikö tää mun skini? Toi... Nallepu. What? En kuole! Wow, kossulla on no balls nyt. Joo, mä jähmätin, tuli kuseet housu. Mä menin öskeneen. Joo, oikealla on. Vasemmalla ei varmaan. Rohkeasti vaan. Mene nyt, niin muutkin päästää. Okei. Siinä oli pommi. Teidän pitää joskus katsoa, missä katkotaan. No kun mä ei tiedä nyt pommi. Miks te kaikki menette katkotaan? No! Oi vittu. Ai kattis!
Mä en näe mitä. Mäkään näe mitä. Mä pläsytin kaikki meidän. No niin. Että kyrte objektiva. Let's go champ. Mä en kerennyt edes mitään tekemään. Mun pro taktiikka. Mä pläsytin minut Mikael ja Sanne. Hei, onneksi kuoli räjähteisiin tossa viime roundilla. Mä enks nollu.